Ja morjesta vähän kaikille mehikäläinen, ja oikein paljon tervetuloa tänne Bed Warsien pariin. Pelaillaan taas yksin tällä kertaa. Ja tällä kertaa pelaillaan tosiaan yksin sen takia, että mä en tykkää siitä niistä kavereista, mitä mä hankin tuolla Teamsmoden puolella. Ne on aika tyhmiä. Joten päästään helpommalla, kun ei hankita niitä ollenkaan. Mut hei, tervetuloa tosiaan uuden videon pariin. Tämän videon ideana on se, että me hankitaan ihan suoraan sanottuna, niin me tehdään Bed Wars Communitystä vähän less salty. Se on iso homma se. Uskokkaa pois. Mutta meikäläinen on kyllä hyvä niin paljon kaikessa, että kyllä mä tässäkin pärjään ja tän osaan. Ihan easy peasy lemon squeezy. Just ei olin sanomassa, että jää, että miten ihmeessä toi on vielä hengissä tuo valkoisen, mikä toi on? Sanokaa nyt, sänky. Mutta ei se sit ollut. Se meni siinä heti kun olin sanomassa. Se oli ihan kielen päällä. Joo, ei täällä harmallakaan hyvin mene. Op, pistä keikkaa. Tuntui itse menevä. Moi. Don't mind me. Toi oli vähän turha riskihyppy. Sitä tää ei edes kiinnostaa, että mä rikon. Dude. Okei. Okay. Don't mind me vaan. Ei mitään. Häh, eiks mä sanon ollenkaan kultaa mukaan tästä? Eikö mä rikon? Mä käytin ne kaikkia. Oi ihme. Noi. Sitten lähdetään seuraavalle saarelle. Punaiset näyttää olevan aika vahvoilla, joten ne ei saa sitä olla. Se on meidän tehtävä estää se, että ne on vahvoilla. Let's go. Ui, vitsi, mä pelästyin. Jotenkin tosi hitaasti mä tunnun reagoivan tohon, mutta se johtuu siitä, että mä katsoin samaan aikaan viestiä. Elikkä en oo hidas. Kovin. Vai mä tuijotin omaa puhelintani samaan aikaan. Mennään tekee itse asiassa ihan tismalla sama trikki uudelleen. Mä en tiedä kuka nyt halus pudottaa mut, kun mä olin rikkomassa jonkun toisen sänkyä. Mutta kai se oli se punaneitä, joo. Katos, karva matos. Pysy sä siellä, mä menen tänne. Eikö täällä kukaan käynyt? Ei näköjään. Don't mind me. I might just grab my stuff and leave. Excuse me, please. No, mutta me lähdetään jo pois. Turha me tähän jäädä. Aku on vielä elossa. Mutta ei kauaa. Noin. Sieltä yksi uho lähe vähemmän. Sitten tähän permanent toi. Ja ottaa vähän lisää blokkeja ja tähän näin ja näin vielä. Voitais vetää timantti kun rautamiekka tästä. Ei sitkään mitään haittaa. Voi olla, että toi meidän saari on aika pitkälti tuhoutunut jo. Ei oo niinku vielä, mutta se on aika lost cause jo. Tiedän se jo tässä vaiheessa. Mut mä haluan käydä hakemaan mieluummin protectionia meidän armoreihin, kun se, että meillä ei oo protectionia. Okei. Okay. Red bed was destroyed by Agua. Okei, elikkä meikäläinen on ainoa, kello on sänky enää. Ja noi tappelee toisiaan. Tää kuulostaa munkin mielestä ihan reilulta. Pitäkää toi. Missä te niinku ees meette täällä? No. Toi vastas mun kysymykseen.
Itsepähän kysyn. Itsepähän kysyn. Tuota joo. Eiköhän tilanne rupea tällä hetkellä näyttää vähän siltä, että me käydään hakemaan meille timanttimiekka. Tilanne vaatii timanttimiekka. Tilanne vaatii timanttimiekkoa. Tilanne vaatii timanttimiekkoa. Ei pudottu. Noin. Otetaan se timanttimiekko vielä. Tools tuolta. 4 emeraldia. Toi ja toi. Jees! Ei käynyt edes lähellä. Wii! Nice. Nice. Morjesta vaan kaikille, tervetuloa toisen matsin pariin. Katsotaas miten tää menee. Mä jopa jaksan uskoa, että tää meni ihan hyvin. Mutta oon ollut väärässä ennenkin. Joten let's go. Tuo punainen lähti nyt tosta meidän vieräiseltä saadolta puskeen jotain aika kovin. Joten me käydään hakemaan vaan tästä timantteja ja tota... Sitten me lähdetään äkkiä takaisin omalle saarelle. Meille se riitä niinku blogit tohon timanttisaarelle. Ois riittänyt, jos me oltais aloitettu eri kohdasta. No. Ratkoisee enää ne tyhmätkin. Okei. Okei. Okei, okei. Meidän on ehkä ihan turha lähteä hakemaan timantteja, jos meidän vaan puskee samalla reissulla tänne punaiselle. Joten ensin me lähdetään punaiselle ja sitten me käydään hakemaan timantit vasta. En usko, että se on tässä se punainen. Ei oo enää. Nyt sen on tuhottu. Ja se ei edes tiedä kuka sen teki. Hetkone! Onks pinkki koittanut tulla tänne? Aha, se ei edes tuu tänne päin. Oh my god, meillä on puoliksi valmis silta. Meillä on TNT. Ja pinkki, joka lähtee eri suuntaan. Ja se ei näköjään osaa plissa blokkeja. Minecraftissa. Aika surullista. You had one job. Place blocks. Wait, people don't rush... Side rush here. Ei tosiaan! Ei tosiaan! Niin! Haha! Sä kuolit. No. Me voidaan elää taas onnellisena. Tietäen, että kaksi pelaajaa etsii meitä. Koska me rikottiin niitten sängyt. Voi ketun... Sanonko mikä? No en sano, kun mä haluun tappaa tän pelaajan. Noi. Sinne meni. Jos se olisi pudonnut sitä voidiin, niin meillä ei ole mitään ongelmaa vieläkään, mutta nyt me rupeaa vähän olemaan ongelmia. Käydään nyt hakemaan nämä timantit, haetaan vähän protectionia ja sitten me kehitellään meidän vähän parempaa armoria. Nyt meillä on sinällään hyvä tilanne, että meidän ei tarvitse pelätä, mitä meidän sängylle tuossa tapahtuu, koska sitä ei enää ole. Mutta sinällään huono tilanne, että meillä ei tosiaan ole enää sänkyä. Onko toi tulossa tänne toi? Voisi itse asiassa pistää noin tonne. Niillä ei ole mitään väliä enää. Olikohan se punainen, joka oli tulos? Vaan yksi ironi puuttu. Noi. Ja noi tosta noi. Voitais itse asiassa ottaa kivimiakka vielä ihan varmuuden vuoksi, koska... No, ei se mitään haittaakaan voi olla. Meillä ei ole muuten yhtään TNT:tä, joten me ei voida lähteä rushiin näillä kamoilla. Näytä mulle. Ei, molemmat ohi! Molemmat ohi! Voi... Sanonko mikä taas? No en sano. Ei pysy lapsiystävällisenä tää peli muuta.
Lähetään tuota tänne. Puskee toi punainen. Kuolleeks. Koska se huolettaa mua tosi paljon. Ja jos me mennään nyt, niin me saadaan Protection 2. Toki toi punainen vetää kyllä aika hyvin täällä, et voitais hyödyntää sitä sen huolimattomuutta katsoa selkään. Okei, okei. Let's go, punainen. Let's go. Ei sittenkään punainen. Kyllä sittenkin punainen. Hoho! Me tehtiin se! Nyt me tarvitaan Golden Apple. Tämä tilanne tarvii Golden Applen. Seuraavaksi me tarvitaan Fireball. Mitä me tehdään ilman Fireballia? Ei mitään. Ollaan kuolleet ilman Fireballia. Me voitais käydä tässä. Tässä Timanttisaarella hakee noi upgradeit meille. Sinällään me ei menetettäisi välttämättä ihan hirveästi, jos me käydään. Joten käydään ihmeessä. Sillain niin kun pahin mitä joku nyt tehdä meille on se, että se yllättää meidät ja se ei nyt ei ole kovin paha. Meillä on aika hyvä protectioni nyt. Mutta tehdään silti näin. Ja näin. Noin. Ja nyt me voidaan itse asiassa vielä tähän näin. Onko meillä itse asiassa vielä tähän? Ei, tuohon. Tuohon piti. En pitänyt Fireballia klikkaa enää, mutta... No, tuli pahan klikattu. Tuo punainen teki toi hirveen vaikeasti ton kiipeämisen tonne ylös, mutta... Toki sen näki kyllä siinä pelaamisessakin, että oli vähän vaikeuksia. Okei, se on valkoiset, valkoinen vastaan minä. Valkoisella ei tunnu olevan HP:ta kovin paljon, joten se tuskin on omalla saarellaan. Tai sit se makaa jossain tulessa, en tiedä. Mutta... Niin kun ei tässä kohtaa näytä siltä, että sillä menee kovin hyvin. Me lähdetään puskemaan sitä, kun se on tossa. Yes. Noni. Sä et voi kostaa tuota mulle, koska mulla ei enää oo sänkyä. Sä et voi kostaa sitä mulle. Dude. Okei, sä etes kato taakses. Katoks sä nytte? Okei, mun olisi ehkä pitänyt säästää toi siihen, että me heitetään tää täältä alas. Lol. Ota sä se sun fall damages vaan. Mä tuun täältä! Mä tuun sun selkään! Ja sä et voi tehdä sille mitään! GG! Me voitettiin toinen matsi! Hei kiitos kun katsoitte tämän videon, toivottavasti nautitte, jos tykkäsitte, hei pistäkää tykkäystä, tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt, jos teillä on parannusehdotuksia, pistäkää sinne kommentteihin, mutta me nähdään seuraavan videon parissa, se olisi siihen asti, ciao!